Kolme kilpailijaa, Joonas, Lotta ja Janne, etsivät Pohjois-Savon puhtaimmat maut ja parhaat raaka-aineet. Kilpailijat saavat joukkueisiinsa kaksi keittiömestaria ja tarjoilevat pohjoismaisen kolmen ruokalajin aterian tuomaristolle. Aikaa on vain 30 minuuttia. Tervetuloa mukaan matkalle. Tämä on Makumittely. Tervetuloa Kuopioon, Muailman navalle. Edellisissä jaksoissa kilpailijamme ovat keränneet kasseihinsa lukuisia inspiroivia raaka-aineita Pohjois-Savon alueelta. Ja nyt he ovat valmiita tosi toimiin. Tervehdys kilpailijat. Tervetuloa Maailman navalle. Kiitos. Kiitos. Upeeta. Ja tehän tiedätte, että teidän ei tarvitse kokata yksin, vaan jokainen saa joukkueensa kaksi keittiömestaria. Lotta saa joukkueeseensa Kuopion ruokakulttuuria punkrockmaisella otteella haastavan Teemu Purasen ja joukon kokeneimman keittiömestarin Harri Ruutiaisen. Yes. Ai, täältä tulee voittajat. Janne saa avukseen kondiittornakin tunnetun Minna Hämäläisen ja kauraparran, jauhoja pöllyttävän savolaisen supersankarin Simo Pasasen. Ja Joonaksen kanssa kokkaa Janne ja Aki. Joonas saa keittiönsä vaikka kahvin keittimellä ruokaa laittavan Aki Hiltusen ja viiksi vahaa aktiivisesti kuluttavan kalamiehen Janne Tirrin. Morjesta. Morjesta. Lähdetäänpä katsomaan, mitä kasseista löytyy. Joonaksen joukkue ensin. No niin. Tunnistitteko sienen? Se lampaan käypä. Kyllä. Sitten itse poimittuja puolukoita. Muutama mustikka löytyy kanssa seasta. Vähän laiskanpuoleinen poimija. Niin... Marja, miksi valmiina meillä? Kyllä. Sitten on kotimaista valkosipulia, joka oli mulle siis täysin uusi tuttavuus. Mehukkaita, tomaatteja. Nämä oli kuin karkkia olisi syönyt. Muutama kanttarelli. Ja sitten on yrttejä. Nyt mun täytyy sanoa, että täällä on basilika, tiniami. Hyvä, ja meirami. Mä kävin kukkapellolla poimimassa muutaman kukaan vielä. Aivan mahtavaa, niin saadaan vielä koristeet. Onko ne syötäviä? Nää on syötäviä, mutta en muista nyt. Kehäkukka näyttää olevan siinä ainakin. Ammattilaiset mukana ihan selkeästikin. Nyt on niin loistavia raaka-aineita, että on ehkä semmoinen runsauden paljous tässä. Mahtavaa! Nyt te voitte lähteä valmistautumaan kisaan. Me tehdään. Kiitti. Okei. Mä kävin eilen mehiläistilalla ja meillä on täällä monta eri hunajalajia. Ja sitten sen lisäksi omenatarhassa, josta saatiin tämmöisiä punaisia koristeomenoita. Nää on kirkkaan punaisia sisältä. Sitten päärynöitä, ne on ihan sairaan makeita, ihan hirveän hyviä. Ja sitten tämmöisiä miniluumuja. Kivan näköisiä. Joo, ai niin, ja tämmöstä. Mehiläisperkaa taisi olla, joo. Mä luulen, että meillä on tosi hyvät mahikset, koska kukapa ei tykkäisi makeesta. Näin on, näin on. Ei kun onnea matkaa. Kiitos. Kiitos. No niin, ensimmäiseksi löytyy, tää oli kaalia, lehtikaalia, eikö siihen? Joo, siltä näyttää. Sitten, Saat olla Hokkaido, heitetään grilliin tai jotain. Tää on Blue Congo, tämmöstä perun. Okay. Tää on vähän niinku mustikan ja perunan risteytys, koska väri on tullut mustikan. Mun mielestä tämmönen herkullisin juttu tässä hommassa, sen takia otin sitä vähän reilummin. Ainakin raaka-ainetta riittää. Niinpä. Hei, mahtavaa. On kyllä todella hienot ja kauniit raaka-aineet. Nyt ei kun suunnittelemaan sitten. Makumittely käydään Kuopion korttelimuseon pihapiirissä. Joukkueiden essuissa komeilee Euroopan gastronomisen alueen 2020-2021 logo. ERG-tunnus on merkki siitä, että alueen ruokatarjonta ja gastronominen osaaminen on Euroopan huipputasoa. Makumittely alkaa tuota pikaa. Käydään vielä säännöt läpi. Eli teillä on 30 minuuttia aikaa tehdä kolmen ruokalajin ateriakokonaisuus. Kaikkia makukassissa olevia raaka-aineita tulee käyttää. Lisäksi käytössänne on ruokavarasto. Tuomiensa raaka-aineiden lisäksi kilpailijat saavat käyttää vapaasti ruokavarastoa, joka koostuu pohjoissavolaisten tuottajien puhtaista ja maukkaista raaka-aineista.
Ruokavaraston sisällössä korostuu pohjoismainen ruokavalio. Mutta nyt tulee vielä ekstra haaste. Ja se on mustikka. Mustikkahan on pohjoismaisen ruokavalion supermarja. Eli jokaisen joukkueen tulee käyttää mustikkaa missä tahansa ruokalajissa. Ja lopputuloksen tulee arvioimaan arvovaltainen raati. Nelihenkinen tuomaristo koostuu laaja-alaisista ruoka-alan asiantuntijoista. Tuomariston puheenjohtajana toimii Kuopion kaupungin markkinointijohtaja Kirsi Soininen ja jäseninä ruokakirjailija Ari-Pekka Parviainen, ravitsemusterapeutti Henna Jalkanen Itä-Suomen yliopistolta sekä yrittäjä Antti Niskanen Pesolan pihvilihalta. Mitä tuomaristo odottaa voittoaterialta? Tuomaristo odottaa jotain uniikkia, yllättävää ja uutta, äärimmäisen tutuista raaka-aineista. Me arvostetaan myös sitä, että ruoka on kaunista, se on harmonista, se on hyvin aseteltua. Nyt on paikka nostaa savolainen ja pohjoismainen ruokavalio sen ansaitsemaan arvoonsa. No niin, mikä meininki? Makumittele alkaa nyt! Sitten lähdetään hommiin. No muutamat vaan tähän ja mä heitän loput. Kaikki on ihan hunajassa. No niin. Sä oot saanut noin sienet käsittelyyn. Joo, mä luulin, että mä olisin ollut pelkkä sipulinleikkaaja, mutta siis mä saankin lampaan käävät käsittelyyn. Siis sulla on vaativa tehtävä ihan oikeesti. No siis mulla on kuin merkitys tässä produktiossa. Se on hienoa, Janne. Nyt on saanut ahven vähän. Tää on Suomen kansalliskala ahven. Lähtee juurikin savustuspönttöön ja tästä valmistuu meidän pääruoka. Upeen näköinen. 7 minuuttia on mennyt. 7 minuuttia on mennyt. Joo. 23 minuuttia aikaa jäljellä. Sinun on tullut joku aito. Nyt tarkkana. Mä en halua häntä syödä. No mennään vähän proteiiniin. Joo. Ja pieniä hyönteisiä voi myös syödä. Anna mennä vaan. Tässä teet. Mä marinoin karhunpatukoita ja mustikoita. Mä epäilen, että kokit halus mut pois tästä tieltä, niin mä marinoin näitä yksi kerrallaan. Niin, siihen menee mahdollisimman paljon aikaa. Niin, nimenomaan, kun tulee aikaa tuhlattua. Ehkä parhaamman näköiset karhunpatukat, mitä mä oon koskaan. Niin. Mä valitsin Pirnalta parhaat. Pitäisikö näitä maistella pelistä? Pitäis. Maistelkaa ihmeessä. Maisto ja maut. Ja sä oot tehdä noin hienoja. Tässä on Instagram-aamiaistilin hyötyetu, että semmoista on pitänyt. Upeeta. 20 minuuttia aikaa jäljellä. Onks tää fenkoli? On! Menee! Ihanat noi yrtit ja valkosit siellä. Yes. Tää on tulee grillattua maissia. 10 minuuttia aikaa! Ja kohta heitetään sinne muikut paistumaan. Perus savolaista evästä. Jannella on siellä piimähommat. No joo, mä vetäisin lehtikaalia ja sen jälkeen ajattelin piimästä ja lehtikaalista tehdä jälkiruoa. Mutta sitten kun mä maistoin, niin ne oli niin semmoista ärtsyäkkää ja kipakkaa, että oikein meni suutellen näin. Päätin laittaa aika paljon hunajaa. Sanotaan, että siihen meni semmonen desi puolitoista, niin hunajaa näihin kahteen, niin jo rupee olemaan makeutta. 5 minuuttia aikaa jäljellä. Jännittää. Voinko mä jotain tehdä tässä? Onks sun annos on valmis, eiks niin? Joo, kyllä. Muuta kuin syö ylimääräiset vatut. Hei, käy katso jotain herkkiä yrttejä tähän, jos löydät kirveliä tai jotain. Mitä yrttejä? Joku hyvä näköinen. Kirveliä. Virveliä. Virveli mie tiiä, mutta... No niin, 5 minuutti lähti nyt! Virveliä. Nyt. Mites? Hyvä. Mites nää luumut? Onko se laitettu sinne? Ja aika loppui nyt! Yllätyin itekin. Onneksi olkoon joukkueet, hienoa meininkiä. Siis kaikki annokset valmistuivat määräajassa. Ja ne näyttävät todella herkullisilta. Viedään nyt tuomaristolle maistettavaksi. Terve.
Moi. Meillä ehkä taustajäätyksenä oli se, että mä vähän haastoin jätkiä, että mahdollisimman vegaanista, mutta sit kun me kuultiin, että on järvikalaa, niin mä sanoin, että totta kai otetaan kalaa sinne mukaan. Melkein vegaanista. Lampaan kääpää löytyy alkuruokana fenkolilla. Oliko näin, että oli vähän... Joo, pikkilöityä fenkolia ja karamellisoitua omenaa. Ja... ja pääruokana meillä on tuossa kotimaista kokonaisena savukkrillattua ahmenta. Sieltä löytyy vähän hiilostettua kyssäkaalia. Ja lisäkkeenä on sitten tuommoinen perinteinen paistus kantarillista pinaatista ja tomaatista. Kastikkeena kehäkukka vinaigretti. Ja sitten siinä on vielä koristeena vähän tuolla krassinkukkaa tuomassa semmoista pientä sinappisuutta ja purasua tuohon annokseen. Jälkiruuassahan siellä on pohjana hyvin perinteinen pulkka, puuro, ohra, jauhoja käytetty siellä. Ja sitten siellä oli se mustikkakreemi. Kaurapäärän maustossa, josta on vähän karamellisoitu siihen ja puolukkaan ja mustikkaan. Olkaa hyvä. Kiitos. Kiitos. Saako se maistaa? Pistäpä sinä. Tämä on älyttömän kaunis, nämä värit. Joo, olitte kyllä mun mielestä todella hyvin kuunnellut meitä ja toi just toi, että miltä näyttää, niin näytti kyllä todella hyvältä, että värejä oli käytetty ja makua unohtamatta. Ja varsinkin alkuruuassa niin tämä lampaan kääpä, niin ai että se oli hyvä. Se oli todella hyvä. Ja sitten mun mielestä jälkiruuassa mä tykkäsin siitä, että jotenkin musta tuntui, että siinä sellainen niin kuin suomalainen metsä ja semmoinen Suomi ja just tämä tämmöinen pohjoismaisuus ja Savo, musta se maistui siinä. Oikein onnistunut kokonaisuus. Kiitos. Hei! Moi! Alkuruoksi uppomunaa, paikallisia sieniä, kahta laatua, raitajuurta marinoituna, kyssäkaalia marinoitua, sipulia grillattuna. Ja siinäpä sitä jo onkin. Sitten on pääruoksi hautettua kalloveen ahventa, sitten grillattua kaikuntanahan fenkolia ja sitten noita Pellesmäen luumuja grillattuna ja sitten tuolla leppävirän hunajalla vähän glaseerattu niitä ja sitten tuollainen karhunvatukasta ja tuosta kylmäpuristetusta rypsiöljystä tehty vinaigrettiä. Joo, ja tässä on karamellisoitua omenaa ja päärynää. Siinä on 3 lajiketta omenaa. Sen lisäksi hunaja kenno. Kenno. Ja myös syötäviä kukkia, koska me kiinnitettiin huomiota siihen, kun mainitsit, että tykkäät visuaalisesti esteettisestä ruoasta. Hyvin on! Ja tämän kanssa sitten mustikkapiimakastike. Wow. Voi harmi. Aivan huikea, tasapainoinen, semmoinen... Mulla jäi semmoinen kauhean pehmeä olo tuosta ja kauniisti oli aseteltu. Tähdet oli erityisen kauniit. Kiitos Lotta. Tässä on sitä kirpeyttä ja makeutta on tässä niin oikein sopivasti hyvässä suhteessa. Kiitos. Jes. Elikkäs, siinä on nyt meidän 3 ruokalajin menu. Mä voin kertoa tuosta alkuruuasta, eli siellä on grillattua kurpitsaa, hokkaiden kurpitsaa, sitten sieltä löytyy maissia, metsän sieniä, mustatorvisientä, kantarellia ja sitten omenasta ja fenkolista tehty tommonen pieni pikkelisalaatti siihen päälle, vähän raikastamaan annosta. Ja pääruokana meillä on kauraparta leivitettyä muikkuja, Blue Congo perunaa ja sitten tommonen pikkelöity salaatti. Jälkiruokana on semmoisella piimäpedillä olevaa lehtikaalia, joten se on aika jännä. Siinä on pikkasia marinaateja siellä sun täällä, mutta testatkaa. Noni. Moikkuja. No niin, on sairaan hyvää. Mä rupean melkein itkemään. Tää oli niin hyvä. Älähän. Yritähän nyt pistää itse. Savolainen suuhan söisi noita muikkuja loppumattomia. Ihan tosi hyviä noin muikut. Ja jännä, tommonen tosiaan uusi innovaatio yhdistää tuo lehtikaali tuohon jälkkäriin. Toimii hyvin. Se, jotenkin se lehtikaalin semmoinen pieni jännä happamus ja karvaus istuu tuon makeron kanssa. Et siitä tulee itse asiassa, ei voisi olettaa, että siitä tulee noinkin hyvin tommonen tasapainoinen juttu. Oikein hyvä kokonaisuus taas kerran. Tuomariston päätös on vaikea. Kaikki ateriakokonaisuudet vastasivat tuomareiden toiveisiin. Annokset olivat tasapainoisia, kauniita ja maukkaita sekä oivia esimerkkejä herkullisesta pohjoismaisen ruokavalion menukokonaisuudesta.
Voittaja on... Lotan joukkue. Yeah! Tuomariston perustelut on seuraavat. Tasapainoinen, mutta juurevasti savolainen. Kuitenkin yllättävä. Tuomariston mielestä kananmunaa ei juuri käytetä ja tässä erityisesti alkupalassa ilahdutti tämän uppomunan ja sitten toisaalta juuresten käyttö, pehmeys ja tämmöinen rapeus toimi tosi hyvin yhteen. Mutta erityisesti rakastuttiin Rokki Fenkoliin, joka oli pääruuassa ahvenen kaverina. Ja sitten jälkkärin raikkaus ja pirteys ja kauneus luonnollisesti. Kiitos. Ja näin on makumittele päättynyt. Onnea voittajille! Siis näin lähellä oli voitto. Mutta siis parasta on siis se, että me päästiin kolmen parhaan joukkoon, joten mun mielestä meillä ei mitään hävettävää sen suhteen, että... Pikkasen on pettynyt. Mä en ole voittajille yhtä katkera, mutta tuomarit... Ne kyllä saa pahaa silmää. Me tehtiin se! Me voitettiin! Sen kyllä huomaa, että pohjoismainen ruoka ei ole ainoastaan hyvää ja terveellistä, vaan myös kaunista. Joo, me alkoi vähän miettiä, että mitähän tästä tulee, kun meillä on vain hedelmiä ja hunajaa, mutta tosi hyvin se kävi. Joka ruoassa oli jotakin niistä. Se oli niin nerokasta, kun sä laitoit ne luumut sinne ahvenen kanssa. Oli tosi hyvää. Makumatka on ollut erittäin onnistunut. Henkilökohtaisessa elämässä käyttää paljon näitä vinkkejä, mitä tästä on saanut, plus sitten näitä neuvoja tästä ylipäätään kokkailusta, joten tämä on erittäin antoisa ollut. Koko makumatka oli mun mielenkiintoinen matka nimenomaan sinne niin ruoan alkulähteille. Et musta tuntuu, että me kuluttajina vähän unohdetaan välillä, että mistä se ruoka oikein tulee, kuinka paljon siihen nähdään oikein vaivaa. Ja mä väitän, että se on yksi syy, miksi meillä on ihan äärettömän paljon ruokahävikkiä kotitalouksissa, kun meillä ei ole tietynlaista arvostusta ehkä sitä ruokaa kohtaan. Näin uutena kuopiolaisena oli sairaan hienoa nähdä, että mistä nämä ruuat oikeasti tulee ja että näin läheltä voi saada näin paljon terveellisiä ja värikkäitä ja kauniita herkkuja. Pitää tulla, miten sanotaan, pitää tulla Savoon uudestaan? Saattaapahan tuolla olla, vaan saattaapahan tuolla olematta. Pitää tulla Savoon uudestaan. There is a gastronomical region in the middle of Finland called Lakeland. Here, the connection with nature is the way of living. Everyone is free to collect gems of nature. The freshness of spring, the sweetness of summer, the colors of autumn, the magic of winter. North Savo, a secret worth exploring.